Moi, mun nimi on Ida. Mä oon valmistunut Salpauksen sirkusartistikoulusta. Ja mä oon tehnyt sirkusta varmaan yli 14-15 vuotta. Mä aloitin sirkusharrastuksen 9-vuotiaana Sirkus Sirjuksella Mäntsälässä. Tai no, silloin se oli Ohkolassa. Ja mä aloitin, kun mun kaveri vei mut kerran sinne treeneihin sen mukaan. Ja mä, heti kun mä pääsin treeneistä kotiin, mä olin äitille sille, äiti, mä meen tonne. Kun mä aloitin, niin mä tein nuoraa aika paljon. Ja sit mä tein aika paljon pyramideja ja tämmöstä ryhmäjuttuja, mut sitten hulavanteista ja notkeusakrobatiasta tuli se mun juttu. Ja sit mä tein pari akrobatiaa ja mun niinku vikoina vuosina mä tein trioakrobatiaa ja hulavanteita. Joo, eli kun mä aloitin koulun vuonna 2020 siellä Sasakissa, niin me mun luokkalaisten kanssa perustettiin Osva Company 2022 vuonna. Ja se on tässä niin kuin meillä pitänyt, että meidän eka esitys oli semmonen, minkä me itse tehtiin, oli 2021 kesällä. Ja sitten nyt ollaan tehty, että paljon ollaan kierretty ympäri Suomea, että tehdään tämmöistä artistityötä, tehdään ryhmässä ja meitä on yhteensä 9 siinä, että meitä on aika paljon, mutta se on toisaalta tosi kiva, koska sit pystyy tehdä tosi paljon erilaisia juttuja. Ja mä itse teen köyttä ja notkeusakrobatiaa, mutta meidän ryhmässä tehdään myös ryhmäakrobatiaa ja kaikenlaisia muita lajeja. Ja se on semmonen, meidän niinku unelma on tehdä nykysirkuksesta semmoista helposti lähestyttävää jopa uudelle katsojalle ja myös sellaiselle, joka on vanha konkari, niin jaksaa katsoa ja osaa katsoa. Ja, et se on semmoista helposti lähestyttävää kaikille. Ohjauskokemus on alkanut jo, kun mä oon ollut ehkä 10-11-vuotias. Mä oon ollut apuopettajana. Mut sit mä oon toiminut ihan silleen tuntiopettajana tosta kouluajolta asti. Ja mä aloitin siis 2021 syksyllä Hollolan nuorisoseurassa opettamaan sirkustunteja. Ja sit siitä se on vähän niin kuin lähtenyt, että sit mä oon ympäri Uuttamaata opettanut ja käynyt opettamassa, ja se on mulla ollut semmonen niinku, että se on niinku lähimpänä tätä omaa alaa, ja se on musta tosi kivaa, koska siinä oppii itsekin tosi paljon, kun opettaa muita, ja se on tosi ihanaa ja kivaa. Mä rakastan sitä, kun jonkun oppilaan kanssa ollaan pitkään vaikka kamppailtu jonkun liikkeen kanssa ja sitten osaa sen ja sitten se onni mikä siitä ja riemu mikä tulee, niin se on ihan sydäntä lämmittävää. Ne on ne hetket, kun on silleen, että tämän takia mä tätä teen ja näin. Että se on, ja myöskin mä koen, että se on tosi tärkeää, että niin kun nuoret ehkä artistin urasta haaveilevat pienet lapsiset näkee niin kuin sirkusartisteja silleen läheltä ja pääsee tutustumaan niihin, niin nekin pääsee sitten ajattelemaan, että ei niiden unelmien tavoittelu ole niin mahdotonta ja
vaikeeta, mitä ehkä joskus niin kun annetaan ymmärtää. No täällä Hakasirkuksella mä tykkään semmosesta ryhmähengestä, mikä täällä on, tosi vahva. Ja musta on ollut tosi kiva olla täällä, musta nämä tilat on tosi hyvät. Että mä oon niinku siis, että on näin hyvät tilat Nuorisosirkuksella. Koska se ei ole mikään itsestäänselvyys, että on näin hyvät tilat. Ja musta on niinku tosi kiva, että täällä on niinku paljon osaavaa, että on paljon harrastajia, jotka toimii apuopettajina, ja niillä on tosi hyvin se homma hanskassa. Ja muutenkin se, että noi niinku ihan pienetkin lapset osaa tosi hyvin, että täällä on selkeästi ollut tosi semmoista toimivaa opetusta. Ja mä pidän tosi paljon siitä, että opettajienkin kesken tuntuu olevan semmoinen, että ei ole mitään tyhmiä kysymyksiä ja uskaltaa kysyä apua ja ollaan niin kuin tarjoamassa auttavaa kättä. Ja niin kuin, että se on mun mielestä myös semmoinen, sekään ei ole niin kuin kaikkialla itsestäänselvyys, että kun tällaisessa ammatissa kun opetat tunteja, niin saattaa olla vähän silleen yksinäistä, jos vaan yksin opetat ja tämmöistä, etkä pääse niille kollegoille puhumaan. Mut sit kun täällä niitä kollegoita näkee tosi paljon, niin on semmonen, että en ole yksin ja muutkin on täällä. Fiilis tulee siitä. Ja se on musta tosi tärkeetä, että on sellainen hyvä yhteishenki ja yhteisöllisyys täällä. No mä loukkaannuin aika pahastikin tossa kohta 2 vuotta sitten. Mulla murtui selkä. Ja se vaati leikkaushoitoa ja pitkää kuntoutumista ja kyllä siinä välillä oli semmoinen olo, että tuleeko tästä nyt yhtään mitään ja oli semmoinen, että sitä ei ehkä niin kuin ennen sitä loukkaantumista tajunnut, että fyysisen niin kuin vamman lisäksi siitä tulee mielelle tosi kova taistelu, kun sä joudut kuntoutumaan ja sä näet, kun muut kaverit sitten selviää tai niin kuin, että ne kehittyy tempuissa ja tämmöistä, kun sä opettelet vähän niin kuin uudestaan asioita, niin mut vaikka niinku ajoittain on ollut rankkaa ja ajoittain on ollut sellainen fiilis, että onko tässä mitään järkeä, niin kyllä tässä kohta 2 vuotta myöhemmin siinä on ollut järkeä ja ne huonot päivät on vaan ollut huonoja päiviä eikä mitään pois siitä kehityksestä tai millaisesta ja niinku siitä taistelusta, mitä niinku mielen päällä käy. Ja se on niinku yksi asia, mikä auttaa, on se, että tukeutuu niihin sirkusystäviin, koska ne myös ymmärtää sen, että kuinka tärkeää se tekeminen on. Että sitä ei ehkä ihan semmoinen ihminen, joka ei välttämättä tee sirkusta, ei välttii aina ymmärrä sitä, että kuinka tärkeää se itse tekeminen on. Niin sitten kun on sellainen tukijoukko, ketkä ymmärtää sen, niin se auttaa tosi paljon siihen. Ja ehkä niin kuin tärkein asia, mitä siitä voi oikeasti itsellensä ottaa, on se, että ne huonot päivät on vaan huonoja päiviä. Eikä ne kerro sun tulevaisuudesta mitään, eikä ne kerro sun edistymisestä mitään. Että meillä kaikilla on joskus huonoja päiviä ja niistä kyllä selviää. Mä toivon, että tästä syksystä ja sitten keväästä tulee semmonen, että me kaikki opitaan toisistamme ja itsestämme jotain uutta ja kehitytään tempuissa ja oppimisessa ja kaikessa tämmöisessä vastaanottamisessa ja näissä tosi paljon. Ja että kun sitten joskus vaikka jouluna miettii, että mitäs mä tänä syksynä oon oppinut, niin voi sanoa että itsellensä, että mähän opin aika paljon. Ja sit voi niinku hyvillä mielillä aloittaa uuden kauden keväällä. Että mä ainakin ootan innolla, mitä tää syksy tuo tullessaan.